Tässä videossa esitellään ilmastodiagrammin laatiminen Excel-ohjelmalla. Olen tähän laittanut jo pohjalle muutamia perusteita ja lämpötilat ilmoitetaan aina asteena Celsiusta meidän suomalaisessa järjestelmässä. Niinpä tuohon sitten pitää saada lisättyä asteenmerkki ja se löytyy tuolta ylhäältä lisää ja merkki. Ja sieltä sitten haetaan asteenmerkki ja lisätään se siihen ja laitetaan se iso C-kirjain siihen. Näköiselle sademäärä ilmoitetaan aina millimetriä per kuukausi. Jätetään sitten nuo vielä tuosta hetkiseksi rauhaan, aletaan niin kohta. Tarkistetaan aluksi, että meillä on molemmilla riveillä niin nuo ruutujen asetukset oikein. Eli maalataan tuonne 12 ruutua ja hiiren oikealla klikataan ja sitten mennään tänne muotoille solut ja valitaan sieltä luku ja otetaan 1 desimaali sinne. Ja sen jälkeen mennään tämmöiselle sivustolle kuin World Climate ja sinne olen jo kirjoittanut Rovaniemen. Klikataan Search, niin sieltä se antaa sitten Rovaniemen keskilämpötilat. Nyt valitaan tietenkin Celsiukset tuosta tai ylempi rivi. Ei oteta ihan tätä viimeistä lukua, koska se ilmoittaa sen vuoden keskilämpötilan. Otetaan se myöhemmin sieltä. Kopioidaan hiiren oikealla. Mennään sinne Exceliin ja ensimmäisen ruutuun ja lisätään tuo jälkimmäinen lisäys. Ja sitten mennään sademäärä hakemaan samalta sivustolta, eli average rainfall ja siitä sitten ylempi, eli millimetreinä. Taas maalataan se viimeinen jätetään maalaamatta, kopioidaan ja siirretään samalla tavalla tänne taulukkoon tuo tieto. Ja sitten tässä yhteydessä voitaisiin ottaa noin vuoden keskilämpötilat ja sademäärät sieltä, eli keskilämpötila on Rovaniemellä 0,4, maalataan se ja kopioidaan ja siirretään sinne taulukkoon ja vuoden keskisademäärä samalla tavalla. Eli otetaan se sademäärä tieto sieltä. Anteeksi, toi viimeinen, siis vuoden keskisademäärä on tuolla noin, kopioidaan ja siirretään taulukkoon muisti. Näitä ei käytetä tuossa diagrammin piirtämisessä, mutta on hyvä, että ne on muistissa. Seuraavaksi maalataan nämä meidän tiedot, mitä me on saatu tuohon ylemmäksi, ja sitten lähdetään muotoilemaan sitä diagrammia. Eli mennään lisää ja sitten klikataan pylväs ja ensimmäinen niistä saadaan sitten toi raakille tuohon näköiselle. Määrään, ettei se ole ihan kunnollinen vielä, eli meidän pitää aina tehdäänpä uusiksi tuosta toi juttu, eli putsaan ton pois vielä, eli meidän pitää maalata sekä noin tekstit että nämä luvut, niin se sitten saadaan paremmin tehty. Eli näin ja uudestaan. Ja nyt me nähdään, täällä on kivasti nämä selitteet täällä oikeassa reunassa, mutta sitten nämä akselit ja pylvät on ihan miten sattuu. Lämpötila on sinisellä, mennään sinisen palkin kohdalle tarkalla hiiren kursorilla ja sitten klikataan sitä hiiren oikealla ja mennään sitten muuta sarjakaavion laji ja otetaan sinne viiva ja sitten tosta tuo ensimmäinen. Näin, nyt näyttää paremmalta. Mutta sillä ei ole omaa akselia tuolla, niin mennään tänne muotoille arvosarjat puolelle, otetaan sieltä toinen akseli. Näin, nyt näyttää jo aika hyvältä. Mutta meidän pitää pikkusen muotoilla tätä käyrää, se lämpötila ilmoitetaan yleensä punaisella. Ja mennään tänne muotoille arvosarjat puolelle taas. Ja viivan väri. Otetaan tuosta yhtenäinen viiva ja sille sitten väriksi punainen. Ja sitten tehdään merkintä jutulle semmoinen, että ei mitään merkkejä ja sitten vielä viivatyyli, niin sitten tuolta laitetaan tasoitettu viiva. Tulee tommonen kaunis pyöristetty viiva sieltä. No nyt sitten mennään muuttamaan toi pylväät, laitetaan ne siniseksi ihan samalla tavalla muotoille arvosarjat ja sitten täyttö, tasainen täyttö ja sieltä haetaan sininen väri. No, nyt on jo hyvän näköinen. Nyt tästä puuttuu vielä asioita. Ja meidän pitäisi saada näille akseleille laitettua selitteet. Ja se tapahtuu siten, että klikataan tämä kuva aktiiviseksi
Mennään rakenne, asettelu. Tuolta asettelupuolelta löydetään ensinnäkin kaavion otsikko. Laitetaan tämä kaavion yläpuolelle ja siihen sitten Rovaniemen ilmastodiagrammi ja klikataan Enteriä, niin sinne se tulee. Sitten edelleen varmistaa, että kaavio on aktiivisena. Mennään tänne asettelupuolella akselin otsikot. Ja vaakasuuntainen 1, se tarkoittaa kuukausi luetteloa, niin laitetaan sinne lyhyesti vaan KK. Ja sitten edelleen on aktiivisena tuo meidän kuva. Mennään katsomaan tuo pystysuuntainen 1. Laitetaan sinne kierretty otsikko ja siihen sitten selite, sademäärä, millimetriä per kuukausi. Ja klikataan Enter, se on siellä. Ja sitten akselin otsikko pystysuuntainen 2 ja kierretty ja sinne laitetaan sitten lämpötila. Ja sitten taas täältä lisää merkki puolelta saadaan se asteen merkki. Tuolla se on ja lisätään se sinne, suljetaan ja sitten laitetaan se iso C. Ja klikataan Enter. Näin me olemme saaneet tehtyä Rovaniemen ilmastodiagrammia. Sitä voidaan sitten vielä vähän isompaa, niin saadaan paremmin näkyville. Näin. Ja nyt vielä on hyvä lisätä sinne nämä vuoden keskilämpötila ja sademäärä. Nehän meillä oli tuolla ylhäällä. Ja se tapahtuu helpoiten ehkä sillä tavalla, että otetaan täältä lisää tekstiruutu. Ja mennään vaikka tänne oikeaan alareunaan ja laitetaan sinne nuo tiedot. Vuoden keskilämpötila on 0,4. Käytetään pilkkuja ja sinne sitten lisää taas se merkki. Ja se on meillä tuolla ja sitten se iso C. Ja se siirretään. Nyt meni vahingossa toi. Tuolta saadaan siirrettyä tätä vähän keskemmäksi ja sitten voidaan lisätä vaikka uusi ruutu tai laittaa ton äskeisen kanssa yhteen vuoden keskisademäärä. Ja se oli 565,5 millimetriä. Tuolta siirrytään sitä vähän siistimästi. Se alemmaksi. No, se nyt on siinä ihan hyvä. Ehkä pikkusen. No, nyt meillä on tämä valmis ja voisi tämän tehdä sillä tavalla, että hiiren Shift-nappula päällä me saataisiin noin 2 tekstiä tuolta ja sitten vielä tuokin niin aktiiviseksi. No, ehkä ne siellä on ihan ok. Tämä kuva voidaan sitten tästä kopioida ja sitten siirtää vaikkapa Wordiin. Ja täällä on monenlaisia mahdollisuuksia, miten sen voisi siirtää. Tuo on ihan ok. Ja tätä voi sitten liikutella, kun laittaa täältä rivitä tekstiä tekstin alla, niin silloin se onnistuu sen siirtämään.